Sinkään puhua, että kuinka kovaa tekee, mutta loistavasti veditte ja mun mielestä hyvältä näytti juoksu tässä. Sitä ainakin oli tarkoitus tässä myöskin demonstroida, että nämä voi olla tietysti erillisiäkin harjoituksia noilla eri vauhdeilla, mutta että kun juoksit sitä reipasta, niin mikä, jos juoksit joku, oliko se jonkun kilpailumatkan lähellä olevaa vauhtia? Mitä kisaa juoksisit sitä vauhtia, mitä juoksit sen ekan reippaan? Kuinka pitkän matkan kisa meni sitä vauhtia? Viisi kilsaa, kolme kilsaa, 10 kilsaa. Olisiko mennyt 10 sitä vauhtia? 5 kilsaa sitä vauhtia? Ois varmaan 5 mennyt ainakin, eikö niin? Eli ylipäätänsä tiedät, että se on sellaista niin kuin vauhtikestävyys, pitkän matkan kisavauhtia. Sitten noi mäet tossa, se oli alle minuutin mäkiä, niin se on jo aika kovaa, mutta ehkä siellä jonkun 800 metrin vauhdin tuntemuksilla ja tietävissä mentiin siinä. Ja sitten on tarkoitus, että tämä loppu olisi suunnilleen varmaan sitä 8 vauhtia, mutta hyvin helppoa sellaista tekniikkaharjoittelua siihen. Sellaista kannattaa, jos juokset vaan ihan jonkun peruslenkin kestävyysharjoituksen, niin tollaisia rullauksia siihen loppuun aika usein kannattaa tehdä. Mutta niin, että se ei hapota eikä tunnu pahalta, vaan päinvastoin jää semmoinen niin kuin mukava fiilis päälle. Ja just sellainen, niin kuin äsken näytti, että on tiheetä, kuuluu sellainen tam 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 tam. Eikä sellaista loikkivaa. Loistavaa. Tuleeko tästä jotain kysymyksiä? Loistavasti veditte, ei saatu pudotettua, mutta annetaan silti itsellemme aplodit. Kiitos kaikille vetoavusta. Kyllä. Me tehdään pian hyviä joukkueharjoituksia. Kyllä, kyllä. Sitä mä kannustan coacheille, että sovitte keskenänne ensi viikoksi uudestaan tämän porukan tänne kokoon, niin näyttäisi hyvältä. Siihen teidän täytyy itse keskenänne sopia. Mut hei, me tehdään vähän loppuverkkaa vielä, ei voi jättää tähän. Käydään ainakin tuolta vähän kiertää pian lenkkiä ja tehdään siihen muutamat heiluttelut vielä päälle. Mennään rauhat veryttelee, tullaan vielä tähän takaisin. Ihan. Päälle tolpalta takaperin.